Tämä nyt on ollut minun nykyinen veneen rakennuspaikka. Se on vanha semmoinen asuinrakennus, josta mä oon vähän ottanut pois seiniä. Sillä lailla tietysti, ettei se nyt mitään niin kuin heikennä rakennusta tai sillä lailla, mutta että saisi vähän niin kuin enemmän metriä. Nykyiset tilat tietysti on nämä, mutta mullahan on ollut kyllä hieno verstas ennen kyllä, mutta olen myynyt sen paikan pojalle, joka sitten se rakennus oli siinä. Ja minun veneen rakennukset nyt enää ei ole niin kauhean mittavat. Tämä talo on tietysti semmoinen, olisikohan se semmoinen 6 metriä leveä, ja se on ollut siihen hellaan asti semmoinen 6-7 metriä pitkä, että se tila on tietysti riittänyt. Ja tässä nyt tietysti on sähkö ja lämmitysmahdollisuus, ja se on nyt aika tärkeää. Tässä seinässä mä oon sitten ottanut semmonen aukko. Olen vain 2-3 venettä tästä vetänyt ulos, mutta sen niin kuin semmonen, että tämän seinän saa pois ja tämä toinen pala. Ne on niin kuin 2 palaa, joka on päällekkäin, ja ulkopuolella niin on tietysti sitten niin kuin, ettei siellä huomaa mitään. Tämä aukko nyt on ollut 2,5 metriä, että se niin kuin tekee sen, että täällä voisi melkein rakentaa 22-jalkainen ja saisi sen vielä ulos. Tietysti se on niin, että ei ne tilat aina ratkaise se, mitä tulee ovesta ulos, vaan kyllä se on niin kuin se oma niin kuin osaaminen, joka sen päättää, että ei ennen vanhaankaan ollut mitään semmoisia hienoja tiloja, mutta tässä olisi tietysti ollut vielä paljon tilaa, tänne päin olisi ollut 12 metriä suurin piirtein, mutta kun en halunnut rikkoa tätä muuria, joka on erittäin tärkeä. Ja siinä oli myös seinä, joka mä oon ottanut pois, niin ettei se niin kuin talon rakennetta heiketä. Ja tässä on tietysti kaakeliuuni, joka on hyvä lämmittää kanssa, ja se vähän niin kuin talteoi se lämmön seuraavaan päivään, mutta kun täällä on semmoinen 10 astetta, niin se riittää hyvin siihen veneen rakennukseen, koska se työ on siinä kans kumminkin aika raskasta, että siinä pitää kyllä lämmön, mutta työkalut aina tietysti talvella on kauhean kylmät, että joutuu kintaat päällä monta kertaa kyllä tekemään. Tässä on ollut kyllä kans kaakeliuuni, mutta tässä kammarissa, mutta sen me otettiin pois. Nykyiset työkaluni ovat aika lailla simppeliä kyllä. Siinä on nyt semmoinen tasohöylä ja sitten on pieni vannesaha. Ja tietysti kaikki nämä normaalit työkalut ja vähän klingoja sitten, mutta mulla on 2 eri paikassa nämä, ja pojalla on kyllä kans puolet näistä. Mutta tämä tila on ollut aika lailla mukava kyllä, se on kuiva ilma täällä ja sillä lailla, että
on niin kuin mukava tehdä töitä, ei ole vetoisaa ja sillä lailla. Tuossa mulla on mun paasulaatikko, joka mä sitten nostan sieltä alas aina kun mä tarvitsen sen ja on laittanut se yleensä näihin laatikkojen päälle. Ja sitten siinä oli niin kuin semmonen tynnyri tuossa ja putki, joka menee sitten siihen laatikkoon. Vähän ahdasta se on ollut kyllä, mutta hyvä siinä mielessä, että kaarien paasuttamisessa niin et joudu niin hirveän pitkään juosta. Että sillä lailla. Tämä nyt oli vähän niin kuin noin pinnallisesti, mutta se on tietysti se kokemus sitten, joka on yleensä se ratkaiseva näissä tekohommissa. Tietysti on se paaskramppa, joka on niin kuin meidän tavan mukaan niin kuin semmoinen, joka käytetään. Höyrytetty lauta tuodaan tänne ja laitetaan sinne väliin ja käännetään. Mulla on kyllä filmejä tästäkin erittäin paljon, että voi seurata, jos mieli. Se on niin kuin vanha rakennustapa, joka mä oon niin kuin yrittänyt viedä eteenpäin. Tässä on mun vähän semmonen lautavarasto. Tässä on niitä katossa nyt näitä pitkiä, joka on 6-7 metriä pitkiä laudat. Ja sitten täällä alhaalla on tietysti normaalipituisia. Sitten siinä tuhtikärryssä on semmoista kanttilautaa. Ja sitten mulla on vielä toinen vintti siellä, jossa mulla on 6 lautaa. Semmosta. Mutta tää on ollut hyvä säilytyspaikka tämä kyllä. Semmonen katto on hyvä, kun ei nyt vain laita liikaa siihen, mutta kyllä siinä on niinku 2 veneelle ainakin pitkiä lautoja, mutta se nyt on vähän jäänyt se pitkien lautojen käyttö, kun ne on niin raskaita käyttää. Ennen vanhaan oli vain se, että ei saanut olla jatkuja paljon ainakaan. Tässä näkyy se ulkopuoli siinä, missä se ovi aukeaa. Ja se on nyt siinä sitten laittanut uuden ikkunan siihen ja vähän semmoista, että se on vähän kevyempi. Mutta se on eristetty se ovi ruuvilla kiinni. Ja tää on niinku mun nykyisen vaimon koti, joka oli käyttämättä sitten, kun meillä on uusi talo sitten. Ja se on sitten tietysti niin, että kun mulla on vielä se yritystoiminta, vaikka mä nyt tänä vuonna jään eläkkeelle, niin se on nyt ollut semmoista taapeloimista nämä viimeiset vuodet kyllä, että ei ole ollut. No korjauksia on ollut tietysti jotain ulkona, mutta kun ei saa sisälle, niin se on, täällä on ollut aina vene sitten, joka on ollut uusi vene työn alla, niin ja olisin voinut näyttää jo yksi toinenkin vene, joka mulla on siellä, mutta sinne ei nyt pääse, kun on lunta joka paikassa. Joo. Ja tietysti mä oon yrittänyt aina sillä lailla, että olisin saanut jotain suomeksi kans näistä mun venerakennustoiminnasta, mutta se tietysti on ollut, että jos 2 kielelle rupeaa laittamaan, niin se menee vähän siksak. Että semmoista.
silloin kun jäi niin kun se vanha verstas paikoilleen sinne, missä se poika asuu nykyään, niin se jotain työkaluja jäi kyllä kans sinne, mutta en ole sitten halunnut satsata mitään niin kuin uutta. Mulla on nyt ollut nämä, joka ei venerakennuksessa tarvitse mitään hienoja koneita, että se työ on vähän eri lailla, että helpottaa tietysti, mutta jos on höyläkone, niin se riittää. Ei ennen vanhaa mun kotonakaan ollut muuta kuin höyläkone ja vannesaha oli tietysti, mutta se aika oli se aika, mutta tuotteet tuli kyllä ulos ja se on se pääasia. Tässä on nyt lähtenyt se, että sen takia tilat on nyt tyhjät tässä, että syksyllä mä otin sen toinen vene, joka oli täällä työn alla ulos. Niin. Yhden asian olen päättänyt kyllä näissä venerakennushommissa, että en ota uusia tilauksia vastaan, että se on kyllä loppu, mitä on loppu, että ei oikein into riitä enää siihen koko prosessiin, että ei ole niin helppo prosessi aina semmoinen uuden veneen teko ja aikataulu ja kaikki, että kyllä se on niin kuin mennyttä aikaa se, että mutta kumminkin minä olen nyt tehnyt itselle veneitä ja ehkä mä nyt kun mä saan tuon veneen, joka mulla oli työn alla täällä sisällä, niin ehkä minä nyt voin tehdä joku pieni vene vielä. Ja on kyllä jotain ruuhia ja semmoisia, joka oli siellä edellisessä paikassa, joka oli puolivalmiina, että ja jotain semmoisia suippuperiä ja tasaperiä, että kun kaikki jäi sinne, kun mä muutin, niin se niin kuin ei voinut tuoda mukana semmoisia, kun oli paljon muutakin mun edellisestä autokorjaamo hommasta ja sillä lailla, että ei ollut tilaa siihen. Kaikki koneet ja työkalut ja sorvit ja semmoiset, niin ne oli tarpeeksi sen, että tänä päivänä se vaatii niin, että se voi säilyttää mitään semmoista puolivalmista venettä pressun alla tai jotain semmoista, että sehän tummenee sitten kyllä ja pilaantuu, vaikka ei siihen pääsiskään niin paljon vettä. Sillä lailla. Tuli vähän hiki, kun mä olin ulkona lapioimassa niitä oven edessä, että kun kaikki on nyt tullut katosta alas. Niin. Mutta mä oon yrittänyt laittaa kans joitakin tekstejä noissa edellisissä YouTube-filmeissä, mutta en ole kyllä onnistunut kyllä siinä, en hallitse sitä, että saisi sen käännettyä sillä lailla, että siinä on niin paljon virheitä, enkä saa ne siihen ohjelmaan sitten, että voisin voinut oikaista manuaalisesti, mutta nämä, kun se on niin kuin suomen kielellä filmattu, niin se on tietysti eri asia, että silloin se on valmiiksi käännetty. Mutta toivottavasti tämä semmoinen introfilmi näihin mun venerakennushommiin olisi niin kuin ollut kiinnostava, niin sillä lailla, että kiitos kun katsoitte.